Öhtyys lakuvedu daamit ja herrat, tere öhtyys, kello meidän riikissä puoli 11, kapitalismi maassa vasta puoli 10. Ja on aika lustana meidän tuttamme täistavamus. Ehkui meidän aaveri, toinen puoli Suomenlahti, meidän täistavamus kutsutaan Nabakym. Ja hyvää ehtiä vaan myös kaikille teille heimoveikkoset siellä televisioni äärellä. Meidän täällä Eestissä on sosiaalismin rakennustööt ehtinyt jo niin pitkälle, että nyt lähetämme esimiesen Nabakym-ohjelman. Ja tässä meillä on kolme suureperäinen unelmatin eijut. Neiju A, kuidas käsi käy? Oikein hästi. Ja kus olet? Vivi Pärnusta. Ja mitä teet? Juuksekarva kähärtäjä. Juuksekarva kähärtäjä, wow! Sehän on suomeksi hiuksemuodoilija. Tosi kyllä. Joo, ja tässä yhdys voisi kertoa meidän suomalaisille ystäville, että juuksekarva kähärtäjä on meidän Neuvostoliitossa pitkä traditio. Niin kaikki muistaa, millainen kähärtäjä oli Lenin tai Rutschev. Kui mun ääneen kuulosesta huonosti Suomessa johtuisi, että meidän mikrofoni on vähän vanhaa. Me olemme tilannut uudet mikrofonit, mutta me ei ole niitä vielä saadutu. Kaikki uudet mikrofonit viedään hetkohen Moskovaan ja sekoitetaan siellä tsementti. Ja Neiju B. Kes olet ja kust? Pirje Kuresaaresta. Ja mitä teet? Olen lypsiä. Lypsiä? Tää on suomeksi lypsäjä. Oikein olet kylän pariin lypsiä? No ei. Jaa, kes on? Se on yksi virolainen. Virolainen? Jos näet tähän tämä eestlainen, tarkoitat siis eestiläinen. Ei eestlainen, suomlainen. Just juu, virolainen, suomlainen. Ei, kun suomlainen, virolainen. Se on kylän parin lypsiä. Ja ne ei ole se. Olen Jutta, suurmunamökisen siga ja kotlet kooperatiivi sekaköri matala. Ja naiskusimus ja ajavite töörymin varantusdelegaat. Ja mitä teet? En mitaki! En mittu mitaki! No niin, Rax, kuis tuntup neet neijut? Aika naljahammaksi. Ja nyt ei muit ku kysymusi. Mis on lemmik toid? Eli suomeks mik on lempi ruokas? Lihapall! Lihapall! Lihapulli armastivat siis neijut. Neiju C. Saaks tehä yks vast kysymus? No? Teräsmies, venäläinen ja lihapall. Teräsmies, venäläinen ja lihapulla. Mingem juoksema, kes ol voitia? Juoksivat kilpaa, kuka voitti? Venäläinen, teräsmies ja lihapall on Eestis mielikuvitusolendus. No kus on televisio lemmikis? No kuka on TV-suosikkis? Arvilinda! Arvilinda! Voita Ahonen! Voito on ainukorten maailmas! Ja miksi voitto Ahonen on niin ainutkertainen? Voito edetä vielä hitamast kuin sotsialismi! Kuule Neiju C, oletko kunnakin ollut pööräselt armastunut? Onko se koskaan ollut mielettömästi rakastunut? Kyllä polen! Ja kus olo onnelik? Ja kus oli tämä onnellinen? Belarus traktor! No herra X, kuis tuntuu neet neijut nyt? Ei tiedä vielä. Enämpi kusimusi. No mis raamat voi lehtvotta sit lukemisessa töhjällä saarella? Neiju A. Kes muuten ilmoitti sinut Nabakymppiin? Töökaslaanen. Töötoverit ilmoitti. Ja minkä lehen ottaisit mukaan audiolla saarella? Viikin lehen! Viikunan lehen ottaisit, wow! Ja neiju B. Viikin lehen! Ja kes ilmoitti sinut? Mestötoverit. Ja Neiju C, kes ilmoitti? KGB. Ja minkä lehen ottaisit mukaan töhjällä saarella? Passin. Ja nyt on aika vaadata, kuidas se rääks selkytä, tuleeko täiesti pulmat, eli kuidas se rääks sen käy, tuleeko peräti pulmat, pulmathan on suomekeel häät. Ja sit yks toinen asia, meidän suomalaiset ystävät, jos te haikaile eestiläinen vaimo, niin muistakaa, että vaimuhaikus on eestiksi mielisairaus. Ja herääks, kenet valitset, kes valida? Neiju C. Neiju C ja neijut vaheta ne paik. Ja herääks, kes on Neiju C? Tema! Ei! No sitten Tema! Ei oo. No sitten. Sitten Tema. No Tema! Urmas! Jutta, minun emani! Teidän vaimo! Mitä sinä siin tehet? Milleks olet kolhoosin istungis? Tässä välissä täytyy siis kertoa, mikä on kolhoosi. Se on eräänlainen yhteis... Minä rääkinin kolhoosien kolhoosi. Vistuu tiedät, mikä huussi on? Huussi. Kahyyskä. Ja kolhoosi, se on yhteishyyskä. Kus meidän on kolhoosis yks projekti, että me tehdään meidän kolhoosis maailman ensimmäinen täissuurunen golfpömpel. Täismittainen golfpömpel, no millainen se? Kasino 18 reikä.
Hyvät katselijat, nyt on lähellä närvivapustus, eli suomeksi hermoromahdus. Mitähän veel? No juuri, avataan kapsakit ja naha kuhu minna. Ne juu vee. Aha, antke nyt anteeksi, hyvät eestlannin lajitoverit. Te vaan tullut kokematta vahingossa eestikeelasemesta venekelne kirjut. Ruski sabotas! Mut selkokeelsii lukemas siis agag, ja kun kaikki tietäses, niin agag sijaitsee tuolla Sibiriassa ja maailman ensteholotna paikka. Ja ne juu A. Ja uuest venekeelne kirjutus. Ruski provokatsioon! Täytyy siis varmaan tämäkin kääntää selkokeelle. Nythän se onkin helppo, siinä tässä lukija just oijun. Ja kun kaikki tietäiset, niin oijun sijaitsee myös ikijäätuntuisessa Sibiriassa ja vielä paljon enemmän holotna. Eestikeel on täällä valtakeel. Kyllä meillä varmaisessa löytyy siis myös eestikeel. No siin tuli ehtä se eestikeel. Paljon onne, kodupuoleen. Nemat menevät kotipuoleen. Urmas, me lähmet! Kyllä armas, lähmet. Kadupa olemme jo ennenkin lähmet. Suurta nyt, oi kiitos myös meidän suomalaisiin silmitsijoille. Kotipuoleen meillä on ennenkin lähetty. Näkemiseni!